Tervetuloa. Ja sillä aikaa kun flaku nousee, Hannu töyrillä säästää meitä ja johtaa meitä väylään aina. Toivon, että jaksatte kuunnella. Tämä puhe on pikkusen pitkä, kun niin panneuduin. Mutta tämä oli mulle niin tärkeä asia. Rakkaat kuulijat ja toilla rakkaat, kaikkialta maailmasta. Niin täällä meidän maassa ja Tornionlaaksossa saattaa sanoa. Kansainvälisyys kautta aikain on ollut tämän alueen voima. Niin kuin Bengt Pohjanen totesi, niin me olemme täällä aina olleet ja kulkeneet. Täältä on lähetetty ja tänne on tultu. Niin iästä kuin lännestä, niin pohjoisesta kuin etelästä. Olen asunut Tornionlaaksossa vuodesta 76 lähtien, melkein 40 vuotta. Ja toiminut noissa iän puolen paikallislehdissä toimittajana ja päätoimittajana 30 vuotta. Viimeksi meidän Tornionlaakso-lehdessä. Se on mukaan pitkä aika. Mutta kuulkaa, se on lyhyt aika. Meidän maan historiassa se on aivan hyttysen kokoinen. Mutta se ei ole mitätön aika. Sinä aikana on kasvaneet uudet sukupolvet 2. Meidän lapset ja lapsenlapset. Eikä se ole mitätön aika historiassa. Kun minä tulin tänne, oli tulli. Ja liput hulmusit ja minä ajattelin, että onpa tämä juhlallista. Kun en tiennyt mistään. Nyt ei ole tullia. Eikä ole, ja paljon on tapahtunut rajoilla. Meillä on hyvä olla täällä, mutta kaikilla rajoilla ei ole hyvä olla. Voisin sanoa leikillisesti, että nyt mulla on väärän kuningattaren päivä. Saan teille pitää puhetta teidän suurena juhlapäivänä. Mie, jolla ei ole täällä synty eikä sukujuuri. Eikä minun kieli ole meidän kieli, kun se on sekoitus lapsuudesta, isän Peräpohjolan murretta ja äitin Kemijärven murretta, nuoruusvuosien Karjalan murretta, 40 vuoden ajan Tornionlaakson murretta ja meidän kieltä, miehen kautta Ranuan murretta ja työn kautta suomalaista kirjakieltä. Ja sitä sekakieltä minä aion teille Porissa. Kun sain tämän pyynnön, ensimmäinen reaktio oli itku. Oikea itku. Se tuli ennen kuin minä edes hoksasin, että kyyneltet piirretään. Se oli niin yllättävä asia ja yhtä aikaa mulle niin mieluisa ja arvokas. Pyyntö kosketti minua sydämestä asti, niin kuin se tekee vieläkin. Miksi? Ehkä se tässä puheen aikana käytiin selviä. Vähän pelottikin tulla. Mutta sitten minä ajattelin, että tärkeintä minun on olla vain itteni kokoinen ja kertoa niistä asioista, jotka minä olen oikeasti täällä kokenut. Siitä pyynnöstä asti minä olen miettinyt, mitä minä teille sanon. Ja sitä sanomista mulla on ollut omassa mielessä joka päivä. Ja joka päivä erilaista ja uutta, vaikka kirjaksi asti. Ja saattaa sitten vaikka kirja tullakin. Niin sain Luhan kanssa pysähtyä tämän asian eteen. Se on mulle itsellekin tosi tärkeää. Mie en pitänyt mitään läksiäisiä, kun lopetin 30-vuotisen journalistin uran. Olkoon nämä mulle nyt ne päättäjäiset, kun mie saan nyt sanoa teille kaikille kiitokset. Se onkin se tärkein viesti teille. Olen asunut täällä Tornionlaaksossa vuodesta 76 lähtien pellossa Saukkoripin kylässä koko ajan. Mien aion jakaa teille historiallista tietoa, vuosilukuja eikä muutakaan tietoa. Sitä teillä kaikilla on kertynyt aivan syntymästä asti ja monien sukupolvien takaa. Mie tulin tänne parikymppisenä pienen vauvan äitinä
repaleisena ja vailla identiteettiä. Tullissa Ruotsin liput hulmusit ja se oli juhlallista. Mie en ollut löytänyt vielä itseä. Elämä pani minut taitiopaikalle oppimaan. Mulle annettiin kamera, kynä ja lehtiö ja sitten pantiin pään keskelle hankkimaan tietoa. Pärjääpä siinä. Mie lähdin aivan nollasta, enkä tiennyt mitään. Mie muistan lastenneuvolasta, kun sillä kentän Kaija, omaa sukua Huvan Antti, sanoi mulle topevasti, niin kuin Kaija pruukasi sanoa. Työr, kun sie tehet tätä työtä, muista se, että kaikki on keskenään tuttuja ja kaikki on jotakin kautta toisilleen sukua. Se oli kuulkaa hyvä neuvo. Toisinhan mie olin tyytyväinen, että mie en ole täältä eikä mulla ole sukua. Mie saan katsoa asioita niin kuin ulkopuolinen katto. Toisina, raskaina ja yksinäisinä päivinä mie surin, että voiko mullakin olisi tämä luonnollinen syntymäyhteys ja sukujen piiri. Se olisi voimavara ja turvallinen kuin syli. Niin mie kuvittelin. Niinpä teistä tuli minun syli ja voima. Ja sitä et oletta vieläkin. Mie oli silloin tyhjä, arka ja laiha. Ja nyt minusta on tullut tämmönen verevä, tuhti ja voimakas. Mie olen aivan täynnä kuin säkki tätä Tornionlaakson ja Mäenmaan voimaa. Iloa ja valoa. Vaikka ne siirittyy toisinaan kyynelten läpi. Tämmönen minusta on täällä tullut ja siitä te saatta syyttää aivan ittiännä. Ja kun Mäenmaan flaku saa taas päivänsä, mie saan kunnian pitää elämäni ensimmäisen juhlapuheen. Mie hoksasinkin, että miehän en ole ollut koskaan puhuja. Mie olen ollut kuuntelija. Ja mie olen kuullut paljon. Mutta ennen kaikkea mie olen kuunnellut. Kaksinkertaisilla, jopa kolminkertaisilla korvilla. Yhdet korvat työtä varten, toiset sydäntä varten ja kolmannet omaa sielua varten. Siksi saatoit monet haastateltavat kummastella, että mistä se tuonkin tiesi, vaikka mihin sanoi. Mie saatoin nähdä ihmisten kyynelten juovat ja kuulla pettymykset ja ilot, vaikka niitä ei sanottu. Ja ne mie kirjoitin valmisen juttuun. Mie kuuntelin ihmisiä niin hartaasti ja pitkän, että ne alkoi näyttää lopussa aivan nuorilta. Ja se työ vei minut melkein koko. Sitten mie ilahuikin tässä yhtenä päivänä, kun minä näin netissä tuolla Facebookissa, mitä Dalai Lama oli toinen. Se oli sanonut, when you talk, you are only repeating what you already know. But when you listen, you may learn something new. Että kun sie puhut, sie saatat vain kerrata sitä, minkä sie jo tiedät. Mutta kun sie kuuntelet, voit oppia jotakin uutta. Ja olen mie poka iloinen, että mie olen saanut oppia ja kuunnella justiinsa täällä Tornionlaaksossa. Meillä täällä on niin paljon historiaa ja erilaisuuden rikkautta tämmöisen luonnon keskellä, että se pitää kiertää monta seutua, maita ja mantuja, että saapii tämän kaiken kokoon. Täällä sen saapii yhdellä ryssäyksellä. Ja kun mie tein töitä teidän keskellä, ei se aina edes tuntunut työltä. Varsinkin täällä Ruotten puolella, kun mie kävin alkuvuosina enemmänkin, se oli mulle, kun oli satumaassa käynyt. Kun opettelee asioita, tekee monesti hyviä virheitä. Virheistä oppii eniten. Kerran mie nuorena toimittajahuturana kysyin yhdeltä Mäenmaan naiselta, kauhean mielevästi ja viisaan kuulosesti, mitä sulle määnkieli merkitsee? Hän aivan jäykistyi ja näytti loukkaantuneen. Hän sanoi sitten, mitä merkitsee? Miehän itse olen se kieli ja kieli on mie. Ja jos en mie tätä virhettä olisi tehty, en olisi ymmärtänyt kielen merkitystä. Minun kieli ei ole koskaan ollut uhattuna, siksi mie en ollut sitä ymmärtänyt. Se oli mulle itsestään selvää. Mie voin opetella meidän kieltä, mutta mie en voi sitä luulla. Kielihän on elävä ja muuttuu. Meidän kielen syntymälahjana saanut luo koko ajan myös uutta syömensä kieltä. Sukupolvesta toiseen. Mulle meidän kieli ja ilmaisutavat ovat opittuja. Huomasin tätä puhetta tehessäni, että elämä on minua kuljettanut aina rajalta rajalle, aina vähemmistöksi vähemmistön enemmistön keskellä. Siinä on ollut hyvä oppia. Nuorena menin Karjalhaan, Lappeenrantaan, Imatralle ja Raipoon.
aivan Venäjän rajalle asti. Se oli kiinnostava kokemus. Töissä pomot olivat venäläisiä. Sielläkään raha ja historia ei ole raja, ei raha, vaan raja, ei rahakaan. Raja ja historia eivät olleet ihmisiltä unohduksissa. Kerran mulla tuli täällä paussi työssä. Minä halusin kauas Tornionlaaksosta. Katsomaan vähän etäämään. Minä menin Inaahin, Mäenmaasta Saamenmaahan. No siellähän minä kohtasin saamelaisen kulttuurin ja monta ihmisten ja maitten rajaa. Ja taas minä olin vähemmistönä siellä vähemmistö-enemmistön keskellä. Siellä oli paljon samaa, tiivis yhteisö, jossa kaiken ikäiset ihmiset olivat yhdessä ja sukujuuret olivat tärkeät. Ja tietenkin kieli. Näiden kokemusten perusteella minä olen sitä mieltä, että mitä yhtenäisempi yhteisö vanhoista nuoriin ja lapsiin on, ja mitä enemmän se avautuu ulospäin, sitä kauniimpi ja voimakkaampi kukka siitä tulee. Ja sitä enemmän tulee uusia taimia, nuppuja ja uusia kukkia. Mutta jos yhteisö sulkeutuu tai sitä ei kuulla, ja jos se alkaa laittaa raja-aitoja ulospäin ja keskenään, sitä kovempi kuori siihen ympärille tulee. Ja sitä helpompi se on sysätä hiljaiseksi. Ja aivan yhtä tärkeä asia on se oma historia. Sieltä se kumpuaa se yhteinen voima. On aivan inhimillistä, että saattaa keskenään tulla valtataisteluja ja kilpaa siitä, kuka saa määrätä ja kuka saa kunnia ja kiitoksen siitä yhteisestä tekemisestä. Ja silloin alkaa syntyä niitä klikkiä ja ryhmiä ja keskinäisiä ristiriitoja. Silloin saattaa välillä unohtua se yhteinen tavoite ja päämäärä. Saamelaisen kulttuurin myötätuulessa minä saatoin tämmöisiäkin ilmiöitä havaita, kuten te varmaan kaikki muutkin olette niitä kuullut sieltäkin. Niin onneksi ajauduin aikoinaan. Sivut on väärässä järjestyksessä. Tässä. Tulepas oikea sivu sieltä. Ei ole enää pitkästi tätä. No, minä kuitenkin avaan noihin Joppausooperhaan ja tuonne tulla mennyt yksi. Nyt minä löydän. Joppausooperha ja Lestaudusooperha. Ne olit juuri yhdet hyvät esimerkit, mitä syntyy, kun tehdään yhdessä ja otetaan matkaan se koko historia. Mulle tämän kulttuuri- ja kielen historian oppi-isä on Bengt Pohjanen. Ilman hänen innostusta näitä yhteisprojekteja ei olisi syntynyt. Hän on myös Mäenmaan kulttuurin, määnkieli ja muun tähän liittyvän suhteen aivan uranuurtaja. Hänen työnsä on aivan vertaansa vailla ja maailman mitassakin erittäin mittava. Kaikkea ei tarvi enää tehdä uudestaan, kun vain nuoremmille polville annetaan viralliseltakin taholta mahdollisuus liittyä työhön matkaan. Olen ollut tiedon kerääjä ja tiedon välittäjä. Olin siinä idealisti ja kuvittelin, että rajan yliset esteet voisi ylittää, mutta se kyllä osoittautui hankalammaksi kuin sitä aivan äkkiä ajattelua. Tiedotusvälineet ja media, ne toimivat bisnesperiaatteella ja niin siinä monesti kävi, että minun idealistiset unelmat yhteisistä medioista kaatuivat taloudellisiin realiteettiin. Liiketoiminnan pitää olla kannattavaa. Minä olisin halunnut ajatella sen kannattavuuden aivan eri tasolla, ihmisten tasolla, historian tasolla. Olisin katsonut vähän kauemmas kuin vain kvartaali. Parhaimmillaankin se minun työ on ollut kuitenkin vain pieniä lastuja laineilla ja hippuja tunturimaasta. Tornionlaakso ja maailma ovat muuttuneet, kun ei ole sitä tullia, ei rajoja. Euroopan rajat on muuttunut, elämä uudenlaista aikaa. Mutta nykyisin on myös yksi rajaton juttu, kun on tullut yhteinen netti, sosiaalinen media, Facebookit ja nämä. Ja sinne nämä kaikki ryhmät, meänkieliset ryhmät, vistot, napsut ja kolot, napsut ja vistot, nakut ja tämmöisiä. Vaikka netissä on lieveilmiöitä, tässä vaikkapa meänkielen ja Mäenmaan tiedonkulussa se on ollut suuri helpotus ja piristysruiske. Nyt tieto kulkee sillä mutkattomasti kaikkien rajojen yli. Se on nyt tässä työssä hyvä apulainen. Henkti ehdotti mulle, että puhu vaikka valosta. Minä puhun vähän valosta.
valo onkin tärkeä. Se tekee myös varjot. Ja jos ei olisi varjoja, me emme erottaisi valoa ja tietäisi sen merkitystä. Täällä Tornionlaaksossa ja Mäenmaassa sitä fyysistä valoa on toilla paljon, ympäri vuoden, jopa talven pimmeimpinä kuukausina. On valoa ja siksi myös varjoja ja värejä ja erilaisuutta. Valo tuottaa myös kaikki fyysiset ja henkiset värit. Yhtä lailla on myös henkistä valoa ja täällä se on voimakasta. Voin aivan hyvin ymmärtää, mistä täällä kumpuaa se valtava monipuolinen taiteellisuuden, luovuuden ja innoituksen voima. Kirjat, taulut, musiikki, monessa muodossa, kaikki nämä. Henkiset ja fyysiset rajat ovat olleet auki. Tää. Minä voin näin sanoa, kun olen syntynyt eri väylän varressa, sisämaassa Ounasjoella. Kun minä olen siellä syntynyt ja kasvanut ja sitten täällä elänyt suurimman osan elämästäni, tiedän, että näiden jokivarsien fyysisessä ja henkisessä valon laaussa ja määrässä on vissi ero. Ja sitä kautta myös ihmisten luonteessa ja tavassa elää. Olen erittäin kiitollinen kaikesta siitä, mitä minä olen teiltä saanut. Sen arvoa ei voi mitata rahalla. Eikä sitä multa, eikä teitä vie mitkään kvartaalitalous, eikä taloudellinen romahdus. Hyvää flakupäivää, hyvät ystävät. Toivottavasti lippu liehuu iloisesti ja kerää kaikki Mäenmaan ystävät yhteen niin menneisyydestä, sisäpuolelta kuin ulkopuolelta, kaikkialta maailmasta. Te olette tehneet Mäenmaan, meidän kielen ja kulttuurin eteen aivan mahdottomasti työtä. Minä tiedän, että meidän kielen ja Mäenmaan kulttuurilla on suuria uhkia ja työtä on paljon. Siihen toivotan sydämestäni asti voimia. Niin kuin täällä on nähty, kielen ja kulttuurin puolesta taisteleminen ulkopuolista uhkaa tai aikaa vastaan ja keskentää on paradoksaalisesti myös myönteinen voima, sillä puristuksissa syntyy timantti. Kiitos. Kiitoksia. Oi. Kiitos. Kiitos sulle kaikille. Joo. Suuri kiitos. Tuosta, mistä on varmasti juuri sitä Mäenmaassa. Joo, me lähdetään Havakkaa niin fiinisti taas, niin kuin vasta. Niin kuin hällä. Niin me olemme. Filmitähdet, Bregerit. Niin molemmat. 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 Se jatkuu nyt tämä homma sillä lailla, että me laulamme tämän Tornionlaakson laulun meidän kielellä ensimmäistä kertaa. Ja nyt sitten laulamme tämän ja pikkuhiljaa kokkoinumme tuonne Keksin muistomerkkiin. Ja tämän juhlan järjestäjinä on yhteistyössä tehneet Mäenmaan Föreningen ja STRT, Svenska Tornedalens Riksförbund. Ja sen takia meillä oli Larsi ja Pääri sitten nostamassa lippuakin, että se on yhdessä nostettu toisen vuoden taitaa olla. Ja ensi vuonna huomautan vielä, se tulee Ruotsin Akatemiin kalenteriin meidän oma päivä. Elikkä se... Oi terve kaunis Mäenmaa, se koti Pohjois.